Moikka vaan kaikille! Tänään me pelataan taas Simsia ja mulla on pieni ongelma. Tai siis, mä äsken vahingossa sen kuvannut. Mut siis tässä oli taulu ja joo, mä ostin vahingossa sen 8 000 maksavan taulun. Niin mä nyt äsken myin sen ja mä ajattelin, että me myydään myös toi baaritiski. Mulla on pieni ongelma, kun mun mikki on tässä edessä, niin mä en näe paljon mulla on rahaa, mutta ei voi mitään. Mä nyt koitan tässä miettiä, että mitä me myydään. Mä en haluaisi myydä mitään. Meillä on siis laskuja tullut ihan sikana, jos joku nyt ei tiedä, jos ei katsonut mun viime videota. No, mutta musta tuntuu, että me tehdään nyt pari rahakoodia, me saadaan noilla rahat maksettua, laskut maksettua. Okei, nyt meillä on vähän sen. Ja nyt me maksetaan noin laskut. RIP-rahat, kuulkaas. Mua häiritsee ihan sikaan, kun tää mikki ottaa tosi kovin niin kaikki äänet. Esimerkiksi, että jos joku mun äiti tai äitinmies tai Julle puhuu tuolla, niin ne kuuluu tosi hyvin tänne. Joten mä en nyt voi sillä asialla mitään, että pitää sitten, kun mä muutan omille, niin sitten on vaan parempi kuva, kun ei kukaan häiritsemässä. Mitä sulla on kädessä? Okay. Onko sä laittanut tonne? Miksi mulla on tollanen kuva? Yksinäinen. Joo, siis mä joudun katsoa, kun mulla on mikki tässä edessä, jos joku ihmettelee, mutta summer on täällä. Tule tänne. Tarvitaan sinne hieronta. Noniin. Mä en nyt yhtään tiedä, mitä me tässä jaksossa voitaisiin tehdä, mutta musta tuntuu, että mä enää summerin töihin. Mutta silloin on töitä 17 tunnin päästä. Sä voisit, sä menet tarjoa sille se hieronnan, mutta sen jälkeen sä voisit tarjota lounasta, tehtäis vaikka juustomakaronia, ja joo. Nyt tää juoksee, eikö tää nyt mene, tää ei sit tarjoakaan sille sitä hierontaa. Ei sitten, tuolla oli jo sikasepä tollanen pupujuttu, mitä ihmettä. Okei, no niin, summer. Okei. Teen nyt nopeasti ruokaa. Vähän kelataan tästä tätä, koska mä haluan mennä tässä jaksossa ton työpaikalle. No niin. Oh my god! Siis tää epäonni vaan jatkuu. Miro! Tule korjaamaan. Voi vitsit, Mira saa päivän koulutyön valmiiksi, blä blä blä. Kiva kiva. Sakun koulusta. Arvosana 8, Sami. Nyt kuule, mä haluan katsoa, että miten mä voin tehdä apua. Ai vitsi, tästä kuuluu hirveä ääni. Apua. Mä nyt tän läksyjä on myymässä. Teen läksyjä. Miten mä sitten teen lisätehtäviä? Katsotaas. Spadowaba. Säkin voisit tehdä läksyt. Sä oot tullut jo. Oho, en mä nyt noit läksyjä tee. Tee läksyt. Sitten Miro. Siis oikeesti silleen, joo, korjaan tässä tätä. Noi voi. Kutsutaan kaikki syömään. Ruuvimeisseli vaan tökkii tota silleen, joo, ei tässä mitään. Ihan perus. Nyt oikeesti. Okei, hyvä. Sä sait jotain. Pystyks mä valmista yrttirohdosta? Mä en pysty tehdä noita. Okei. Tää nyt kutsu kaikki syömään. Mitä? What? Mitä sulla on tapahtunut? Okei, sä oot vaan likane. Vai? Joo. Kiva, kun sä tulet syömään näiden kanssa lounasta, että sä haiset ihan hirveältä. Tuo, kun tuolta saunasta tulee savua tänne. Onko siellä joku vai miksi on päällä? Okei, mä en tiedä. Ja täällä on jonkun läksyt lattialla. Alakoulun läksyt. Kiva. Miksi mä en pysty mennä? Okei, sä menet vaahtokylpyyn. Siis miksi sä oot vielä? Niin joku muuten sanoi, että nää voi mennä myös töihin, eli mä voisin laittaa näitä myös tekemään töitä. Sulle taitoja. Kiva, kun sä näytät tolta. Kännykästä.
Pidä vapaapäivä kouluun. Tossa oli, etsi töitä. Nyt kuule, sinä menet töihin. Laitetaan itse asiassa, että se hakee töitä eka ja sit se vasta menee tonne. Okei, nytten sä etsit töitä. Okei, sä et syönyt edes loppuun sun ruokaa. Sä voisit siivota kuule sen. Summer voi kertoa koputusvitsin, okei. Kahvityöläinen, lapsenvahti, myyjä, pikaruokalatyöntekijä, ruumiillisen työntekijä. 41 tunnissa. What? 59. Olet nuori ja reipas, voit... Okei, okay, joo, 59 tunnissa. Eh, not bad. Paljon näillä on? Siis jollain Mirolla. Tossahan se luki. 28 tunnissa. Mitä? Siis näillä nuorilla on paljon parempi palkka. What? Kuule, nyt säkin meet töihin. Oikeesti. Missä tää on? Tää on täällä. Molemmat haisee oikeesti. Sä meet sama. Miksi sä saat vähemmän? What? Okei. Ruohonleikkaaja lauantaina 7. Ihanaa. Sä voisit mennä tänne yläkerran suihkuun. Tonne noin. Sitten sinä. Siis miten tää saa noin paljon? Oi voi. Okei. Jonkun kännys oi. Okei, tervetuloa vain. Kuka ikinä oletkaan. Oikeesti siis mun pitäisi sammuttaa täältä. Ai niin, joku muuta myös sanoi, että miksi sulle ei yläkerrassa automaattisia valoja. Apua. Mä en tiedä, onko ne automaattisia. Ei oo, että ne on koko ajan palannut. Hupsista. Sinä. Pystyykö nää siivoon näitä? Okei, nää pystyy vaan leikkiin. Hei. Aikuinen. Esitellyt hauskasti. Voisiko tää seurustella aikuisen kanssa? Olisiko se vähän liian tota... En mä tiedä. Onks näillä jotain kavereita, jotain poikia? Ei. Oikeesti näillä ei oo mitään kavereita. Okei, okay, tää. En mä tiedä. Näillä ei oo kavereita. Jaa. Mä olisin halunnut etsiä näille. Joku sanoi, että teinit voi niinku tulla raskaaksi. En mä tiedä, se olisi jotenkin tosi outoa, että tää vaan tulisi raskaaksi, mutta joo. Summer. Kauan vielä. 12 tuntia, okei. Okay. Nyt koitetaan saada Summer toimimaan hyvin. Okei. Okay. Siis onko Mirolla jotain? No joo. Sairaala-apulainen. Sä voisit laittaa pois noi. Mä haluaisin tietää, että oli, kuka näistä oli siisti. Okei, se ei ollut tää, vaan se on tämä. Sä voisit kuulee... Eikö sä pysty nyt tehdä sitä? Eikö tää ollut siisti luonteeltaansa? Taidot? What? Mistä mä nyt saan sen? Jotain siisti. Mitä sä teet? Nopea oppia just luin tosta. Minne toi menee? Okei. Okay. No. Nää vaan juttelee täällä. Mä ärsytän, kun on niinku kasvanut. Tai ei toi, vaan nää. Oho. Mä laitan sen istuttua. Ihan sama. Summer, sinua väsyttää. Sä voisit mennä saunaan. Saunaan. Taas! Toi just lagaa tolleen. Mä en tajuu. Apua toi lagas. Okei. Sä voisit, Miro. Mitä ihmettä, miksi sä voit noin huonosti? Oh my god. Sä voisit mennä vaahtokylpyyn. Sit sun pitäis mennä nukkuu. Mut sä voisit vaikka
tehdä jotain kivaa, mikä olisi kivaa. Katso elokuva. Sitten sen jälkeen sä menet nukkuu. Tää voi aika hyvin. Säkin vois näin nukkuu. Sit kun sä oot käynyt saunas, paitsi itse asiassa tosta ei tuu hygieniaa, joten käy pikasuihkussa ja sen jälkeen mennään nukkuu. Sä teet täällä jotain. Sun pitäis mennä nukkumaan. Kello on kohta 10 täällä. Toinen nukkuu jo, Sami ei nuku, Saku nukkuu, joo. Okei, kuinka hoidat Simiä? Ei ainakaan näin. Mä itse sunahdin, että mä laitetaan, että toi menee vessaan. Oi hitsi, kuulkaas. Okei, tää voi tulla sit tonne. Käy nyt siellä vessas. Vessa on sun vieressä. Ja nyt uudestaan suihkuu. Mä edun koko ajan sit kattoo tolleen. Arge. Ehkä sä meet vaan nukkuu. Häh? Missä mä en pysty tehdä kellekään? Kokkaa. Munia ja paahtoleipää. Perhekoko. Sitten voit siivota täällä vähän. Perus äidin elävä. Itse vähän valitsit tämän elämäntyylin. Apua. Äkkiä nyt. Mä oon kuvannut joku 15 minuuttia. Mä haluan mennä jotain töihin. Sinikakun chilin reseptin. Mikä on sinikakku? Ok. What? Minne sä oot menossa syömään? Miks? Mä siis... Mun täytyy nyt tarkistaa yksi asia. Mikä takia näin syöttäis pöydän ääressä? Siis oikeesti. Mä laitan nää tabletit nyt kuule muualle. Ehkä mä siivoon ton puolesta. Apua, mitä mä tein? Siivotaan täältä nää. Mä en tajua, mistä summeroista pitää mennä. Siis tän pojat nukkuu täällä. Oikeesti. Nyt tulee yksi juttu. Yhden jutun mä teen. Mun lasku on koko ajan niin suuri. Ai saa, mä löin mun käden. Koska kaikki oikeesti koko ajan soittaa kaikkea. Kaikki jutut on päällä. Mulla menee hermo. Mutta nyt vauhtia. Sä voisit mennä suihkuun. Olet hidas. Äkkiä ennen kuin se työt alkaa. For real, äkkiä. Tunti. Joo, ei kyllä. Ei varmaan ehdi tehdä mitään. Siinä meni... Aha, sä et mene suihkuun. Kiva. Äkkiä, pikasuihku, sä ehit. What? Miks toi pönttö on täynnä? Hyi! Toi pönttö niinku, okei. Okay. Täyttyy noin paljon, kun toi käy. Töihin! Mene mukaan! Okei, Summer on uusi työssään, keskittyä tutustumaan työpaikkaan. Mitä sä teet? Tervehdi kahta työkaveria. Ei sitten. Okei, joo. Hei, kattokaa, siellä on Janette. On kelotko, että tää synnytti täällä ja sitten toi Janette vaan häipyy ja sitten... Nyt tää tulee tänne töihin. Ehkä me ollaan parempia tässä työssä. No ei, mene sanoa sille moi. Sitten... Viedän sulle ruokaa. Tolle lapselle. Millä sinä paranet? Voitais parantaa tää. Hoida potilas. Pään paisumatauti. Okei, nyt me parannettiin potilas. Rokote tehosi. Ei vitsi. Mä en sais hoitaa näitä potilaita. Mä haluan hoitaa näitä. Tutki potilas. Mitataan kuume. Mun pitää vieläkin tervehtiä yhtä tyyppiä. Mennään sanoa tälle moi.
Missä täällä on lätäkkö? Mitä löytää lätäkkö jostain? What? Ei täällä ole lätäköitä. Missä on lätäkkö? What? Ei täällä ollut yläkertaa. Joo, ei oo. Okei, nauti kupillinen kahvia. Tule tänne. Mä edun keittää sen kahvin. Valita työstä työkaverille. Miksi mä haluaisin valittaa mun töistä, kun mä vasta aloitin täällä? Oi voi voi, kuulkaas. Mennään ja valittaa tälle. Ja sitten täytetään sille ystävällisesti. Juodaan samalla tämä kahvi. Oikeesti Janette, älä tee töitä. Mä oon opettanut mun Simin hyvin. Miksi sä tänne tulit? Lisää. Ystävällinen. Valita työstä. Tämä työ on tylsää. No niin, hyvä sä valitit. Voit sä juoda sen kahvin vähän nopeammin? Okei, mun tää jutella työkavereiden kanssa. Mä oon täällä. Valehtele urasta. Joo, mä oon ylikomissaario. Juoruille. En mä halunnut juoruilla. Ups. Pitäis mun erikseen mennä täältä silleen ystävällinen. Lisää. Okei, joo, se meni. Jes, hyvä. Mistä mä löydän vesilätäköön? Oikeesti, ei täällä ole lätäköä. Mun tää rikkoo jotain. Mun pitää tehdä lätäkkö. Keskustele työkaverin kanssa. Minne sä oot menossa? What are you doing? Ei! Sä oot menossa kuntoilee. Tuu puhu tän tyypin kanssa. Nette on kipeänä. Tai sit toi on Janette. Ja sit tää on Nette Play, mikä täällä on. Eiks mä pysty ottaa näitä kumminkin? Lähetä potilassairaalavuoteeseen. Moi kaveri. Voitko puhua minulle? Mä voin keskustella työstä. Lisää. Ystävällinen. Kysy palkasta. Työmoraali. Päivästä. Mitä? Onks mun pakko niinku... Okei. Keskustella työstä. Noin. No niin, sä oot vienyt sen nyt sinne. Nyt sä voit keskustella työstä. Hei! Apua tää lokas. Lähetä sairaalavuoteeseen. Mä tiedän, että mä en sais tehdä näin, mutta minä silti. Mä haluan hoitaa teitä. Tutki potilas. Mitä kuume? Hello. Testitulokset vaikuttaa kelvollisilta jotain. Ahaa, okei. Okay. Mä en pysty parantamaan näitä. Viedään sille ruokaa. Sitten tutki potilas, mittaa kuume. Hei! Hyvää päivää, mitä kuuluu? I'm sorry. Me jäädään yli aikaa, koska tää on hauskaa. Onks tyyppi täällä vielä? Kysy päivästä. Menen nyt äkkiä sinne kysymään sen päivästä. Otan täältä jää yli töihin. Hei. Miks sitä hoida sitä? Puhdista kiimielen. Okei, ystävällinen. Työpäivästään. Mun pitää kysyä sen työpäivästä. What? Keskustella työstä. Auttaaks toi? Tadadaa! Äkkiä nyt. Okei. Mennään puhdistamaan tuo. Eikö tää tekee töitä tässä? Sit kun se menee likaseksi, se siirtyy toiseen. Okei. Okay. Älä huoli, me putsaamme nämä, kuulkaas. Mä oikeesti häiritsee, missä tää on lätäkkö. Ei niinku helpoin työ ikinä, mä en löydä täältä lätäkköä. En löydä lätäkköä. No can do. Taas kahvia.
Mä haluan nyt kysyä joltain työpäivästä. Mutta oliko tässä niinku... ystävällinen. Kysy päivästä. Mä tässä kysyä sen työpäivästä, ei päivästä. No, katsotaan. Jos mä kysyn sun päivästä. Okei, hyvä. Se meni. We can do this. Meillä on tunti. Juttele työkavereiden kanssa. No niin, mä sain senkin tehtyä. Keskustele työkaverin työssä. Tai työssä mä en osaa puhua. Miksi mun pitää oikeesti koko ajan vaan puhua työstä täältä? Mä en niinku edes oo tehnyt työtä. Äkkiä. Keskustele työstä. Tää on niin helppoa. Juttele työkavereiden kanssa. Äkkiä nyt. Odota! Nyt tulee taas joku juttelujuttu ihan varmasti. Okei, nyt. Meillä on 10 minuuttia aikaa. Ei tässä me tehdä mitään. Mä en oikeesti löydä täällä mitään lätäkköä. Siis jos näettekö te täällä jossain lätäkköä? Ei tää oo lätäköitä. Miks mun täällä luuttuu lätäkkö? Puhdasklinikka on toimiva. Napsata lätäkköä ja valitse luuttua. Ei täällä oo lätäköitä. Miksi tää antaa tällaisia tehtäviä? Mä sain ton palkin täyteen. Katsotaan kuinka hyvin. Ota juotavaa. No niin, äkkiä. Sun pitää juoda kahvia. Please. Sähittää sen. 188. Yes. Olemme hyviä työssä. Mitä noitte? Kaikki on täältä yli yövaatteis vielä. What? Kiva tulla kotiin. Kaikki on yövaatteissa. Mitä te olette tehnyt? Kello on 5. Okei. Okay. Mene vessaan. Sitten, tää ei syö nyt työpäivän aika mitään. Mitä, täällä on vieläkin tää aamupala. Se on vielä 6 tuntia jäljellä. Koko päivä vaan säilyy. Ihan niinku, it's fine. Sä voit syödä sitä, jos sä haluut. Okei, musta tosi, että me lopetaan tää video tähän, mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja me nähdään ensi videon parissa. Moi moi! Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it.